Kalevalaisten naisten liitto tekee valtakunnallista kulttuuri- ja perinnetyötä ja muun muassa omistaa Kalevalakorun. Teemme väkivallan katkaisutyötä naisiin kohdistuvan väkivallan vähentämiseksi. Vaikka työssä kohtaamme lähinnä miehiä, olemme silti aina naisten asialla. Liittomme on myös yli 100 vuotta edistänyt vahvasti ja ajanut naisten tasa-arvoista sijoittumista työelämään. Tekstilevyttäjäliitto on ammatillinen keskusjärjestö, joka toimii käsityön opetuksen kehittämiseksi ja jäsentensä työllisyyden turvaamiseksi kasvatuksen, koulutuksen ja työelämän eri osa-alueilla. Martat rakentaa parempaa maailmaa kotitalous kerrallaan. Suomen naisyhdistys on kuulunut Naisjärjestöjen keskusliittoon jo 110 vuotta, siis järjestön perustamisesta lähtien. Vuodesta 1926 vuoteen 1965 ja uudelleen 2016. Ja vuodesta 1919 rakentavaa yhteistyötä Naisjärjestöjen keskusliiton kanssa. Vaikuttajaverkosto Women on ollut jäsenenä jo viime vuosituhannella. Onnea! Yhteistyön sekä meille yhteisten tärkeiden aatteiden tukemiseksi. Aluksi liitomme, koska järjestömme oli pieni ja haluaisimme oppia meiltä naisjärjestöiltä. Eurooppa-naiset ry kuuluu Naisjärjestöjen keskusliittoon, koska yhteistyössä on voimaa. Yrittäjänaiset haluaa tehdä Suomesta paremman paikan naisille yrittää, työllistää ja tehdä kannattavaa liiketoimintaa. Yhdessä me saadaan lisää ääntä ja näkyvyyttä naisten asioille. Naisjärjestöjä tarvitaan edistämään ja luomaan tasavertaista yhteiskuntaa. Edistää tasa-arvon ja yhdenvertaisuuden toteutumista kirkossa ja yhteiskunnassa. Edistämään tyttöjen ja nuorten naisten johtajuutta ja kuromaan tasa-arvon takamatka umpeen. Naisjärjestöjä tarvitaan, jotta naisten ääni kuuluu päätöksenteossa. Naisjärjestöjä tarvitaan tyttöjen ja naisten oikeuksien turvaamiseksi, mukaan lukien vähemmistöryhmät. Yhdessä naisissa on voimaa ja viestimme kuuluu. Naisjärjestöjä tarvitaan ylläpitämään vuoropuhelua. För att främja kvinnans roll i samhälle och beslutsfattande. Naisjärjestöjen keskusliitto on aktiivinen toimija ja kätilöt haluavat olla tämän aktiivisen toimijan mukana yhdessä viemässä naisten yhteisiä asioita eteenpäin. Että saadaan meidän kaikkien naisten ääni kuuluviin myös marginaalissa olevien. Ja siihen me tarvitaan Naisjärjestöjen keskusliittoa, koska meidän kaltainen pieni toimija hyötyy todella paljon siitä, että meillä on isommat hartiat, jonka kanssa yhdessä viedään tätä tasa-arvon tärkeää sanomaa eteenpäin. Naisjärjestöjä tarvitaan edelleen, sillä yhdenvertaisuuskysymyksiä ei ole vielä ratkaistu. Tillsammans ska vi fortsätta försvara och vidareutveckla redan vunna feministiska segrar. Naisjärjestöjä tarvitaan tulevaisuudessa siihen, että he on mukana rakentamassa ja varmistamassa tasa-arvoista maailmaa, jossa ihmisillä on itsensä kokoiset mahdollisuudet olla vaikuttamassa ja toimimassa sukupuoleen katsomatta. Suffrageteista lähtien me olemme tarvinneet naisten oikeuksien puolustajia ja tulemme niitä tarvitsemaan jatkossakin. Se on kuin leipä, joka pitää aina leipää. Dynamis moderni. Voimakas. Onnia teille. Rohkea. Naisjärjestöjen keskusliitto on tärkeä vaikuttaja. Saakkynni. Naisjärjestöjen keskusliitto on tasa-arvon asialla. Naisjärjestöjen keskusliitossa olemme kaikki yhdessä enemmän. Edelläkävijä. Naisjärjestöjen keskusliitto. Vaikuttava ote tasa-arvotyö. Voimaan ottava. Rohkea. Naisten järjestöjen keskusliitto yhdistää pienet ja suuret yhdistykset. Naisia yhdistävä. Kantaa ottava. Naisjärjestöjen keskusliitto on vahva ja voimakas tasa-arvon vaikuttaja. Periksi antamaton. Paljon onnea!
Thank you.